Terve. Pasi Viheraho eduskuntaan. Mutta mitä Pasi Viheraho ajaisi eduskunnassa? Muutama huomio on mulla tässä kerättynyt tuohon monitorille, mistä mä kattelin. Valtionkonttorin vahingonkorvaus, kipurahat ynnä muut tällaiset korvaukset, mitkä on niin kuin oikeudella määritelty korvaukseksi jostain asiasta, ne ei saa vaikuttaa toimeentulotukeen tai mihinkään etuisuuksiin. Mun mielestä se on oikeus ja kohtuus. Se on ihan selvä asia, että jos joku saa jonkun rikoksen seurauksena esimerkiksi vaikka korvauksia valtionkonttorista, niin se on korvaus siitä aiheutuneesta kärsimyksestä. Ei sitä enää pidä Kelan kärsityttää, eikä valtion pidä kärsityttää kansalaista, että hän saa oikeudesta korvauksia. Se ei saa vaikuttaa toimeentulotukeen eikä mihinkään etuisuuksiin. Henkilökortti, henkilöllisyystodistus. Se on nykyään aika monessa paikassa pakollinen, lakisääteinen pakollinen lappu. Näin ollen, kun se lakisääteisesti halutaan joka paikassa, että ihmisen pitää sitä näyttää, niin olisi oikeus ja kohtuus, että se saataisiin valtion varoista ihan automaattisesti joka ikiselle kansalaiselle. Eläkeläisillä on Suomen maassa todella huonot oltavat. Siis tarkoitan nyt tällaisia eläkeläisiä, mitkä on takuueläkkeen varassa. Ongelmaksi saattaa muodostua lääkkeet ja nyt energiamaksut ja kaikki muut maksut, mitä tähän kaikki on kallistunut. Niin mun mielestä eläkeläisellä pitää olla oikeus saada lääkkeet valtion piikkiin huomattavasti korotetummalla korvauksella kuin mitä nyt tapahtuu. Terveydenhuollossa on paljon sanomista. Se pitää laittaa kuntoon. Samoin vanhustenhoito. Autoverojen varoja ohjattava tiestöön ja muihin tällaisiin autoihin liittyviin juttuihin. Ei maahanmuuttoon eikä kehitysapuun. Tähän tullaan myöhemmin. Dieselveron poisto. Olisi oikeudenmukaista, jos kerran dieselin maksaa käytännössä saman kuin bensa, niin miksi sitä veroa sitten pitää kantaa? Ja siinä pitää sitten muuten huomioida se polttoaineverotuksessa myöskin sitten se osuus, että dieselin sitä polttoaineveroa, en puhu käyttövoimaverosta, vaan polttoaineverosta, sitä pitää alentaa niin, että dieseli pysyykin samanhintaisena, mitä se sitten mitä se 98 nyt sitten mahtaa maksaa. Jakeluvelvoitteen viivästyttäminen tai sitten veropolitiikan muutos. On käsittämätöntä, että täällä on puhtaampia polttoaineita, rikittömiä polttoaineita, ja nämä maksaa sitten 40 senttiä, 30 senttiä enemmän kuin normaali polttoaine. Niiden ympäristöystävällisempien polttoaineiden verotusta muutettava niin, että ne ovat halvempia kuin nämä fossiilisesti ja tuotetut polttoaineet, mistä tulee näitä kyseisiä päästöjä enemmän. Eli ympäristöystävällisiä polttoaineita on verotettava niin paljon vähemmän, että se on houkuttelevaa. Näin kaikki käyttävät sitten mielellään niitä ja maailma pelastuu. Sitä varmasti vihreätkin haluaisivat, mutta viime hallituskaudella on huomattu, että he haluavat vain kiristää ruuvia ja mun mielestä se on niin kuin se huono ratkaisu. Mä lähtisin hoitamaan sitä asiaa verotuksella niin, että saataisiin ihmiset siirtymään niihin vihreisiin polttoaineisiin. Eli tehdään niistä halvempia. Ei pidetä niitä valtion lypsylehmänä sitä puhtaampaa polttoainetta, vaan annetaan kansan päättää. Ja verotuksellahan kuulemma vaikutetaan siihen, että miten ihmiset käyttäytyvät. Niin pistetään ympäristöystävällisempiin polttoaineisiin halvempi verotus, niin näin me voidaan vaikuttaa verotuksella todella yksinkertaisella tavalla näihin tällaisiin ympäristöasioihin. Maahanmuuton järkeistäminen. Tällaisista Suomelle epäsopivista pakolaissopimuksista pitää oikeasti pyrkiä eroon. Totta kai auttaa pitää ihminen, jolla on hätä jossain toisella puolella maapalloa tai tuossa vaikka ihan naapurissa, niin heitä pitää auttaa. Ja tämä on pitkä tarina,
tästä vaikka sitten riittäisi asiaa vaikka yhden illan ohjelmaan. Haluan huomauttaa Suomen kanssa ensin kanavalla on huomenna tuota ehdokkaiden lähetys kello 21.00. Kannattaa mennä katsomaan erilaisia näkökantoja ja sitä, miten Suomen kanssa ensin puolueen ehdokkaat hoitaisivat näitä suomalaisten asioita eteenpäin. Mutta minä itse kyllä leikkaisin maahanmuutosta aika rutkalla kädellä. En mä mikään ihmisten auttamisen estokapula haluaa olla, mutta jos ihminen on tilanteessa, että hän tulee tänne nahkarotsi päällä ja kulkee kultaketju kaulassa, niin voipi olla kyllä, että hän ei ehkä välttämättä apua tarvitse. Nämä pitää oikeasti selvittää tapauskohtaisesti. Tämä on ihan löyhää tämä maahanmuuttopolitiikka täällä Suomen maassa. Kehitysapurahojen leikkaus. Pistetään ensin tämä oma maa kuntoon, hoidetaan omat asiat täällä ensin kuntoon ja aletaan sitten sen jälkeen vasta, kun täällä on kaikilla hyvä olla, niin aletaan sitten keskittymään näihin muihin maihin. Ja sillä pitäisi mennä. Ja sitten tämä oma lähellä oleva asia, mitä mä oon tässä viimeisen 15 vuotta, 10 vuotta, ellen 20 vuotta kailottanut, niin SER-direktiivin noudattaminen Suomessa on erittäin huonolla tolalla. Ja, eli täällä murskataan ehjiä laitteita, Kuusekoski Oy, Stena, erilaiset tuottajayhteisöt siunaavat tämän toiminnan. On se pikkasen mennyt eteenpäin, mutta tällä hetkellä se ei kyllä hyödytä tavallista kuluttajaa juurikaan. Esimerkiksi Kuusakoski Oy myy tytäryhtiönsä MAL Oyn kautta niin isoja määriä, eli kymmeniä satoja tietokoneita, jos tulee samanlaisia murskauksia, niin myyvät ne huutokaupalla, ja niiden hinnat nousevat usein niin suuriksi, että siihen ei ole kuin kaupallisilla toimijoilla varaa. On se tietysti hyvä, että näinkin toimitaan, mutta itse perään kuuluttaisin kuitenkin sitä oikeaa kierrätystä, varaosia ja tällaisia, mitä SER-direktiivi edellyttää. Suomen pitää olla mahdollisimman omavarainen. Energian tuotantoa pitää olla, maataloustoimintaa pitää olla, maatalous, viljely, lihatuotanto, kaikki mahdollinen tällainen maataloustoiminta pitää saattaa sellaiseen kuntoon, että sillä maatalousyrittäjällä oikeasti on edellytykset jatkaa sitä työtä. Ja niitä pitää, jos ei muu auta, niin sitten EU-määräysten vastaisesti ja sanoa ei EUlle tuossa suhteessa, että hoidetaan oma tontti kuntoon ja niin, että täältä viljaa löytyy tästä meidän maasta, kananmunia löytyy ja lihaa. Tämä on muuten toinen kysymys sitten, tämä lihahomma. Mä olin sitä mieltä, että ne lehmät laitumella, mitkä märehtii, on oikein mukava ja piristävä asia täällä Suomen maassa. Ja toivoisin, että lehmä saataisiin jokaiseen maaseutulaiseen notkelmaan röyhtäilemään ja märehtimään, jotta meillä riittää sitä maitoa ja lihaa. Näin. Heidän metaanipäästönsä eivät pidä olla tässä päästökaupan piirissä ja sen perusteella ei pidä näitä toiminteita lähteä vetämään alas. Kelan palvelunumerot. Nythän ne on tällaisia valtakunnallisia yritysnumeroita, joihin soittaminen oikeasti maksaa. Ei se paljon maksa, mutta kun ihminen, joka on köyhä ja tarvitsee Kelan palveluita, niin on minun mielestäni moraalisesti erittäin väärin heiltä kupata rahaa siitä puhelusta ylimääräistä. Kelan palvelunumerot pitää saada normaaleiksi puhelinnumeroiksi tai jopa 0800-numeroiksi, jolloin se puhelu menee silloin valtion piikkiin. Ja tässäkin pitää muuten sitten huomioida se, että siinä ei puhelinoperaattori pääse sitten ihan kohtuuttomia kuppaamaan näistä puheluista. Sähköhommat pitää saada valtio hoidettavaksi. Eli mun mielestä oli suuri virhe, kuten huomasimme, myydä tämä sähkön siirtoverkko yksityisille sijoittajille. Mutta myös sähkön tuotanto pitää saada osittain valtion
hanskaan. Meillähän Jyrki Katainen sanoi, että myymällä sähköverkot, niin sähkön markkinat ovat niin, sähkömarkkinat on niin valvottua ja rajoitettua toimintaa, että sähkön hinnan ylihinnoittelua ei pääse tapahtumaan. Kuinka se tapahtuikaan? Luottakaa vaan kokoomukseen. Kokoomus pettää kepun kanssa aina. Yleisradio. Mun mielipide Yleisradiosta on se, että ne tekee hyvää ohjelmaa. Yleisradio on julkisen palvelun laitos, jonka tarkoitus on toimittaa tietoa, näkökulmia ja viihdettä kaikille kansalaisille tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti. Eli Ylen toimintaa on tehostettava, jotta voidaan lähteä tinkimään Ylen 500 miljardin budjetista niin, ettei se näy kansalaiselle. Ja sitten se poliittisjohtoisuus, siis Ylehän on valtion putiikki, niin sehän on tietyllä tavalla aina poliittisjohtoinen, mutta nämä tietyt asiat pitää irrottaa politiikasta, eli jos siellä joku joitakin puolueen edustajia on haluamassa sanoa mielipidettä, niin sitä myöskin sitten sieltä tuutista annettaisiin. Nyt täytyy kyllä sanoa suuri kiitos pienpuoluetentin järjestäjille Ylessä, että nyt oli kiitettävästi keskustelua ja näkökannatkin sai tulla siellä julki. Tällaisesta kiitos. Mutta tämä on vasta alku. Tästä on hyvä lähteä ponnistamaan eteenpäin. Ja tässä oli nyt tällaisia muutamia aiheita, mitkä on lähellä mun sydäntä, toivottavasti myös lähellä teidän sydäntä. Hirveästi on asioita kyllä, mitä tähän videoon ei mahtunut, mutta niistä sitten toivon mukaan jatkamme eduskunnassa. Tänään on alkanut ennakkoäänestys. Minä aion mennä ennakkoäänestämään. Mene sinäkin. Puhutaan paljon, että ennakkoäänestys on epäluotettavaa. Äänestyslippuja on löytynyt postihan niitä kuljettaa, luotettava posti, mutta on löytynyt pitkin katuojista ja tuolta, että jos haluat varmistaa äänesi minulle tulon, niin mene äänestämään vasta 2.4. varsinaisena äänestyspäivänä, mutta ihmisille, mitkä liikkuvat ja haluavat pitää sunnuntain pyhänä, niin käykää ihmeessä ennakkoäänestämässä Hämeen vaalipiirissä 120 Pasi Viheraho ja Suomen Kansa Ensin. Ja valtakunnallisesti sanottuna Suomen Kansa Ensin -puolueella on loistavia ehdokkaita ja me olemme valtakunnallisessa vaaliliitossa Kristallipuolueen ja Vapaudenliiton kanssa, joten nyt äänesi ei mene hukkaan. Valitse sieltä porukasta itsellesi sopiva ehdokas ja kipin kapin äänestämään. Tehdään politiikkaa teidän ja suomalaisten hyväksi. Suomalaiset ensin, Suomen kansa ensin. Se on motto. Tällä mennään. Kiitoksia teille. Hei hei, äänestelemisiin. Mä oon sitä mieltä, että vaikka me nyt ihan aina näitten kanssa on samaa mieltä ollutkaan kaikista asioista, niin noita pitäisi kuitenkin olla vähän lisää. Ainakin semmoisissa paikoissa, missä paikalle tulo kestää esimerkiksi vaikka tunnin. Minusta se on aika käsittämätöntä sekin puoli. Jos kansalaisella on joku hätä, niin täytyisihän sitä saada sitä apua. Täällä on kone valmiiksi päällä, kun mä ne etänä pistin päälle. Ja nyt mä laitan yhden hetkinen. Nyt se pitääkin olla muuten tarkkana. Nyt pitääkin olla tarkkana. Se on toi E-asema.
E-asema pitää formatoida huolella ja kunnolla. Se on toi. Nyt se pistetään formatoitumaan. Mä eilen testasin, että elääks tää levy. Mut nyt se formatoidaan oikeesti kunnolla. Noin, ja sit me laitetaan täältä varmuuskopio menemään. Mä en voi sitä nyt sammuttaa, kun maaliskuun kaikki videot tuolta talteen. Tuleekohan sieltä paljon? Joo, kyllä sieltä vähäsen tulee. Laitetaan se nyt tonne siirtymään tossa. Toi formatoituu nyt tossa. Joo, tänään pitäisi lähteä vähän niinku vaalimainoksia jakeleen vielä. Niitä varmaan 1000 kappaletta olisi tossa olemassa. Ja ei toi liiku. 1000 kappaletta olisi vaalimainoksia vielä. Täytyy lähteä nyt tänään tuonne Hollolan suuntaan jakamaan aamupäivästä. Mä nyt nakkaan sitten tosta videokasetin pyörimään. Sekin prokkis meinaa alkaa olla niinku loppusuoralla. On päällä kone. Limitteri, video. Noin. Hyvältä näyttää. Nyt pitäisi keksiä. Täällä ei ole enää 3 tunnin kasetteja. 3 tuntia. Mikä toi on? Ei lue mitään. 240. Ei enää näytä olevan. Mihinkä mä muuten laitoin ton puhelimen? No, kai se löytyy. Mitä Pertti Virtanen? Se täytyy. Mikähän tää Pertti Virtanen nyt sitten on? Vuodelta 98 tällainen kasetti. No, katsotaas mikä Pertti Virtanen siellä on. Hyvä kuva. On vähän huonossa kunnossa muuten nauha. Vähän ripsuu. Voi että sentään, jos tää nauha on huonossa kunnossa. Nyt tais löytyy kohta, missä se näkyy. Joo. Vähän ripsuu. Tää oli sitä huonoa makselia. Tää on ihan oikeesti huonoa nauhaa. Hyvää huomenta ihmisille. Katotaas toi. Mitäs täällä on? Kasetti 280. Uutiset. Vanhat uutiset. Kirsi Ranto. Spice Girls. Viva-konsertti. Katsotaas muuten tällä nauhurilla, mitä täällä tapahtuu. Kompaa me tänään pyöritellään. Pyöritelläänhän me vai tätä. Katsotaas, mitä täällä tapahtuu. Lähes pyörimään nyt. Täällä on joku
Heikki Huttunen kävelee ratapihalla ja äänen tasokki olisi ihan ok tuolla. Voisiko tästä nyt sit saada? Kumpakohan laittaisi? Vähän ripsuu räpsyy. Äänet olisi hyvät. Kelataas toi, jos tää kelaantuu. Katsotaan nyt kummalta nauhurilta otetaan. Tää ei jaksa kelata tää nauhuri. Otetaan sitten toi toinen nauhuri tuolta. Jätti ton verran kelaamatta. Näitä on vaan kelailtava näitä nauhuria. Otetaan tohon yhteen nauhuriin. Saadaan me tällä kelattua nyt. Tää lähti kelaamaan. Näitä olisi hyvä kelailla, kuulkaa näitä nauhoja. Siinä on muuten sitten, kun nauha on tarpeeksi vanha, siinä kaksi nauhaa kelaantuu. Mä taidan ottaa ton nauhan tosta nyt seuraavaksi. Eikö se jaksa kelata sitä? Tähän pitäisi joku juttu keksiä, että toi pysyisi. Pysykö se siihen? Kyllä se nyt kelaa sitä. Täällä on varmaan vähän nauhavauriota. Joo, mainoksia pitäisi lähteä vähän vielä jakamaan. Ja tänään tiputetaan ne viimeiset mainokset sitten tosta tonne ihmisten postiluukkuihin. Saatan mä mennä ehkä torille seisosteen. Ehkä mä menen Hollolan torille vähäksi aikaa. Nyt mä tein tyhmän liikkeen. Toi on tuolla, toi on muutettu, kun se, noin. Ei me sit tota nauhuria otettu tohon ajoon. Joo, otetaan tuolla Panasonicilla nyt sitten tää seuraava nauha. Hanoo vaan, mä nyt tunohin sen puhelimen nyt jonnekin. 7, 8, 9, 10, 10, 10 olisi sitten. 10, 10 olisi kello laitettava herättämään. Hetkinen, ejektiä. Menikö se nyt loppuun tää nauha? Minkä takia tää ei... Niin mä kelasin sen alkuun. Onko tässä joku muisti? Eikö tää nyt jaksanutko kelata tämäkään nauhuri? 10-10. Hei, täältä lähti nyt tää pyörimään. Toi pyörii nyt ihan hyvin tää makseli tässä. Näitä pitää aina herkistellä. Mä voin sanoa, että nää on 10-15 vuotta ollut hei paikallaan nää nauhat. Ei näille ole tehty mitään. Nyt on urakka alkaa pikkuhiljaa olemaan valmis. Ja sitä rataa. Kelataan nyt vielä kerran päästä päähän. Se nytkö se olisi alussa? Tää ylempi nauha. Tää kelataan vielä kerran päästä päähän. Jos se vaikka vähän herkistyisi. Noin, se lähti kelautumaan. Siinä menee. Kyllä nämä ihan varsin hyviä nämä nauhapohjaiset jutut vielä on. Ei näissä silleen hätää, hädän päivää ole. Katsotaan, mitä meille, onko meille sähköpostia joku lähestynyt sähköpostilla. Mihinköhän tämä maailma oikeasti muuttuu, kun ihmiset ei enää hirveästi käytä tuota sähköpostia. Se tuntuu vähän kummalliselta. Tuntuu
tuntuu oikeasti vähän kummalliselta toi juttu, että jos ajattelee, että tämähän olisi niinku, tämähän on niinku varsin hyvä toi sähköposti. Mua itseäni vähän närästää tietyllä tavalla tuollaiset pikaviestihommelit. Siinä on monta juttua. Esimerkiksi kun sä operoit esimerkiksi jonkun pikaviesti pikaviestihimmelin kautta, niin noin, ja sitten kun tää oli täällä valmis. Joks tää kelaantui? Tässä on muuten nopea kelaus tässä. Kelataan se nyt alkuun sitten. Alkaa nyt mun mielestä notkistua. Mä tiedän, mikä siellä, vai tuolla pitäisi olla mitään, mikä sen niin kuin, tekee sellaiseksi niin kuin, jäykäksi. Mutta noi pikaviestihimmelit, niin mun mielestä hyvin kyseellä. Ja meidän hallitushan käyttää jotain Snapchatia. Niinhän ne on sanonut muuten jossain. Niin mun mielestä se on tietoturvapuute käyttää jossain tollasissa asioissa jotain muiden osapuolien niin kuin näitä viestijärjestelmiä. Ensinnäkin se kulkee se viesti jostain ties mistä, ja sitä voidaan periaatteessa siellä, riippuu jos se on vaikka esimerkiksi kiinalainen, tai olkoon minkä maalainen hyvänsä, ei silloin merkitystä. Niin sitähän voidaan oikeasti niin tuota seurata ja vahtia, ja onko se niin kuin oikeasti semmoinen, onko se niin kuin oikeasti semmoinen niin kuin hyvä asia? Mun mielestä ei. 3 tuntia 10 minuuttia. Noin, nyt lähti siitä. Siitä lähti 3 tuntia. Se on 7:15. 8, 9, 10, 15. 10:15 olisi niinku 10:15 olisi sitten toi homma kunnos. Täällä on tällainen. Tää on vuodelta 98, kuulkaas tää. Tällaiselta kanavalta. Se nyt näyttää rakeiselta, mutta se ei oikeasti nyt sitä ole kuitenkaan. Signaalin voimakkuus on ihan älyttömän huono. Sen nyt näkee kaikki, että toi trackingkin arvo on ihan paska. Mutta niin on paska kasettikin. Näitä ei olisi ikinä pitänyt ostaa. Kattokaa, miten lukee. Kaikki nämä tällaiset high quality grade lukee, niin voitte suhtautua hyvin suurella kyseenalaistuksella tällaiset systeemit, missä lukee tällaisia. Mitä mä sanoin? 10:15. 7, 8, 9, 10:15 olisi sitten toi 10:15. Selvä. Siinä menee nyt nauha koneelle ja se saa nyt mennä siellä. 10:15. Täytyy ottaa läppäri mukaan ja mä eilen olin tuossa radiolähetiltä laittamassa tuolla ihan muissa kunnissa, niin se oli tota sieltä etänä sammutin tuosta tallennuksen ja näin. Ai niin, unohtu sanoa, että muistakaa ihmiset äänestää 120 täällä Hämeen vaalipiirissä, niin saatte ensinnäkin parempaa politiikkaa ja toisekseen saatte aitiopaikan politiikan kentälle tänne YouTubeen. Kaiken sellaisen kerron, minkä saa sanoa ääneen. Mikä on salassa pidettävää, sitä en kerro, mutta kaiken sellaisen kerron
teille ihmisille eduskunnasta, mitä saa kertoa. Että tällaisilla eväillä, kuulkaas, mennään. Syttykääs nyt. Mä otan tästä tällaisen himmelin mukaan. Niin päästään, kuulkaas ihmiset, sammutetaan tosta toi nappula, niin ei mene niin kauheasti sitä sähköä sitten kuitenkaan. Joo. Semmosta se on. Letunpaisto, kuulkaas, kohtahan se on kesä taas. Ja näin. Miten liittyy jatkuva kelaaminen vaaleihin? Mä en tiedä, sitä kukin voi miettiä. Mut nää liittyy. Nää oikeesti liittyy. Näitä lähdetään jakamaan, kuulkaas, nyt. Kiitos seurasta ja muistakaa äänestää. 120. Joo, keitetään viimeiset kahvit. Huomenna menee sähköt poikki. Tää on nyt pakko saada. Koko aika tulee merkintöjä lisää. Just kun näistä oli pääsemässä eroon silleen tietyllä tavalla. Tai oli päässyt niin kuin sellainen suunnitelma käyntiin, niin ei pystytä enää sitten tekemään näitä asioita. Se on nyt marssijärjestys se, että noiden laskujen muodostuminen, mistä ei, siis sähkölaskujen muodostuminen, mistä ei pystytä selviytymään, niin tämä pitää nyt saada poikki. Näinhän meille kaikille on sanottu, että ei voi elää yli varojensa. Ja tuollaiseen sähköön nyt ei, toi täytyy muuten ottaa tuosta pois. Sähköön ei nyt ole varaa, niin nyt täytyy organisoida tämä homma silleen, että tonkin olisi voinut etänä äsken mukavasti tuosta suhauttaa päälle. Joo. Ensinnäkään tuon robokapitaalinkaan, kun ei pysty mitään, ne ei pidä sopimuksia, niin se on vaan... Se on syytä saada sitten tuo oikeudellinen perintä tonne. Täältä löytyy ihmeellisiä nauhoja meinaa jemmasta. Mä en tiedä yhtään mitä nää on. Täytyy katsoa. Nää voi olla puolinopeus juttuja tai... Onks tää niinku tyhjä nauha? Onks tää niinku tyhjä nauha? Ei kyllä täältä jotain rupes tulee. Katotaas kelaten tää tosta eteenpäin. Joo, tää on hirveen hankala tilanne. Nyt sitten viimeinen niittihän oli tää, että laskut kohdistetaan väärin. Nyt täytyy saada koko homma nollattua ja ei tollaiseen. Nää tekee sitä, että aina tulee jotain ja sit ne laskuttaa kympiin. Ja tässä on nyt varmaan parisataa laskutettu silleen tässä nyt kahden vuoden aikana. Nyt se pitää saada poikki. Se on niinku ihan semmonen vaan kylmä raaka tosiasia, että näin pitää. Valitettavasti toimia. Onhan tää vähän ikävää joo ja... Sitten ilmeisesti vielä semmonenkin homma tässä on, että tähän ei enää uutta sopimusta saa, että
täällä on joku purkutoimenpide menossa, että suomen kielellähän se tarkoittaa sitä, että tästä jossain kohtaa muutetaan jonnekin suuntaan. Ja huomenna lähtee sähköt tästä torpasta. Mitä tässä tapahtuu? Se ei nyt toiminut. Täällä on joku nauha. Miksi tää ei jaksanut kelautua kunnolla? Laitetaan toikin tosta noin. Katsotaan, miten pitkä nauha tää. Tääkin alkaa jo vähän krakaamaan tässä. Ei kelaa toi nauhuri tuolla. Ai. Koitetaan tota. Kelaaks toi paremmin? Oho! Ei tää köyhän elämä oo herkku. Että tiedän kyllä sitten siellä eduskunnassa, miltä se tuntuu. Ja tiedän sen, että Lahden kaupungin tää todennäköisesti nämä hyvinvointialueet ei tule olemaan niin kuin samanlaisia keskenään. Lahti on aina ollut tällainen, niin täällä varmaan hyvinkin tarkkaan noudatetaan tätä samaa kaaviota kuin ennenkin, ja todennäköisesti vielä rankemmalla kädellä. Nyt katsotaan, paljon tuossa on nauhaa. Ja näin. Elämme siis vaikeita aikoja. Tässä on vaan sellainen ikävä juttu, että joku myy mulle nyt Tässähän on hyvä nauha. Tässä on näköjään paljosta. Nyt on jo 3 tuntia menossa. Kolmen tunnin nämä puolinopeusnauhat on kans omalla tavallaan hauskoja. Tässä on 4 tuntia. Tavaraa. Siinä on 4 tuntia. Neljä tuntia on tavaraa. Kiitoksia luottamuksesta. Ja se on ihan varma, että ääni tulee kuulumaan 4 vuotta, jos tupaan pääsen. Toi on 4 tuntia. Ja se on niin kuin ihan mun mielestä olisi oikeus ja kohtuus, että köyhän ääni rupeisi kuulumaan pikkuhiljaa eduskunnassa ja alkaisi kuulumaan nuo Kelan tekemät päätökset. Kela kyykyttää. Muistatteko te se mulle tapahtuma, teillä on 6 senttiä liikaa rahaa, ette saa lääkkeitä? Niin pitää käydä hakemassa ihan hupia joku särkylääkepaketti, mikä sattuu olemaan resepti. Ja että saa lääkkeet, pitää kompuroida kylkiluupalasiksi. Tässä on viimeiset kahvit. Siis viimeisen kerran keitetään tässä kohtaa näillä näkymin kahvia, kun sähköt lähtee huomenna.
Ja se on nyt puhtaasti tuosta siitä kiinni. Tämä oli niin kuin pisteiin päälle tuo ropo. Ai niin, mutta eihän mulla ole suodat. Eiku nytkö niitä on? No näitä ei nyt kerätä, kuulkaas, täällä käyttelemään. Pitää joku muu sähkön käyttöpaikka keksiä. Mihkähän sitä... Täytyy vaan ruveta kattelemaan uutta paikkaa, eihän se sen ihmeen pääsi kumminkaan oo. Onhan tässä aikamoinen homma, mutta se on näköjään aina 10 vuoden välein jonkunnäköinen muutto olemassa. Mä nyt kuvittelin, että tässä olisi. En mä vielä ole mihinkään muuttamassa, mutta sähköt lähtee huomenna. Mun on pakko nyt ruveta säästämään rahaa. Rahaa muuttoa varten ja etsiä paikka. Mulla on tässä, ei mua ole irtisanottu tästä, mutta jos mulle irtisanomisilmoitus tulee, niin mulla on 1,5 vuotta silti aikaa tässä hoitaa näitä asioita. Ja onks tää nyt ok? Mutta mun on nyt pakko ruveta säästämään. Ja tääkin on tehty köyhälle, mikä elää tukien varassa, niin sä et voi säästää tilille. Tai ainakaan omalle tilille. Koska se katsotaan tuloksi. Teidän pitää elää tällä. Ja sehän ei nyt vaan nyt tässä kohtaa ikävä kyllä sitten käy. Koska mun pitää muuttoihin sun muihin. Ai, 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 täällä huutaa systeemit. 4 tuntia. Laitetaan toi tohon käyntiin. Noin, nyt se tallentaa. Sitten otetaan se ihan alusta. Noin, ja uudestaan pyöriä. 4 tuntia, se on tasan 10. Se on 14. 13.50 laitetaan kello herättää, niin on systeemi kunnossa. Noin. Nyt mä voisin ottaa tätä vähän kauemmas tästä, ettei vaan tuu noita ääniä tänne. Täällä on näköjään tällaiselta kanavalta tallennettua tavaraa. Sehän näkyy ton takia tollasena, kun tää kuvaa noita juovia tossa. Sit laitetaan tosta päälle tollanen. Tollanen, ja sitten tuolta monitorista tempastaa. Joo. Se on kyllä vähän sääli, ettei anneta mahdollisuutta hoitaa näitä asioita. Niin sitten ne ikävä kyllä. Tämä valtio on oikeasti aika mun mielestä, tätä ei monikaan osaa ajatella tätä asiaa, että kuinka kalliiksi tulee jo tietty tyyli tuolla valtiolla. Se muuten oikeasti tulee hei kalliiksi. Noin. Nyt se siellä, kuulkaas, menee talteen. 4 tuntia ja sitä rataa. Mutta eduskuntaan tässä olisi tarkoitus yrittää. Ja se ei ole mulla, ei ole motiivina. Silloin kun mä... Täytyy sanoa, että sen verran muuten kerron tästä poliittisesta menneisyydestäni, että muahan on kysytty, muahan kysyttiin jo tuohon, ja taisi olla ihan eri henkilötkin, niin muahan kysyttiin Suomen Kansa ensin -puolueen listoille, niin europarlamenttivaaleihin mä en oikein silloin syttynyt, ja sitten mua on kysytty tässä jälkikäteen. Tuosta jo käytännössä 2 vuotta sitten kysyttiin, että lähtisitkö toimintaan mukaan ja lähtisitkö hoitamaan. Ei ollut vielä ilmeisesti niin huonosti, että olisin lähtenyt yrittämään. Mutta nyt sitten myöhemmässä vaiheessa niin
on tämä Kelan kyykytys ja kaikki niin mennyt sellaiseksi, että mä päätin, että mä lähden yrittämään eduskuntaan, ja nyt me sitten ollaan ehdolla, ja totta kai toki mä toivon, että tulisi menestystä ja saatas mandaatti kansalta, että päästä sinne eduskuntaan. Ääniähän se totta kai vaatii, eli nyt oikeasti niin te, ketkä siellä kannatatte meikäläisen pääsyä eduskuntaan, niin auttakaa nyt sitten minua siinäkin mielessä, että viekää sitä sanomaa ihmisille. Kertokaa kaikille kavereille vaikkapa somessa, että Pasi Viheraho on ehdolla tässä Hämeen vaalipiirissä, ja mikäli muutosta halutaan, niin ehdottomasti Pasi Viheraho, että nyt kannattaa keskittää ne kaikki äänet tänne. Mä en oikein itsekään tiedä, että minne mä niin kuin poliittisesti, kun musta on vähän kaikkea. Musta on oikeasti vähän kaikkea, mitä mä oon tässä pohtinut näitä tällaisia linjauksia. Mä oon tietyllä tavalla kommunisti. Mä oon tietyllä tavalla markkinatalouden niin kun kannattaja. Mä tietyllä tavalla haluan pysyä vanhoissa asioissa, vanhoissa arvoissa, mutta sitten mä toisaalta haluan uusia asioita. Ja ennen kaikkea mä myöskin haluan, että kansalla olisi itse oikeus päättää, että ei päätetä kansan puolesta ihan kaikkia juttuja. Niin kuin täällä nyt oikeasti päätetään. Esimerkiksi niin kuin kansalla tulee olla itse niin kuin valita, että maalaako se talonsa punaiseksi vai siniseksi. Tämä on just tehän tätä pölhöä touhua, millä kansalaisia niin kuin holhotaan. Ja kansalaisella tulee olla oikeus, että siis mun mielestä ravintolat saisi olla aina auki. Sitäkin on mun mielestä ihan turha vatvoa. Miksei se saisi olla aina auki? Jos joku yrittäjä haluaa pitää jonkun putiikkinsa auki, niin pitäkö? Keltä se on pois? Että en tiedä. Joo, mä en tiedä, minne mä itseni sijoittaisin. Se on vähän vaikea, kun mitä mä täällä olen kuunnellut, niin Vasemmistoliitolla on ihan oikeita ajatuksia. Demareillakin on oikeita ajatuksia, kokoomuksella on oikeita ajatuksia. Kun saataisiin ripoteltua ne kaikki hyvät ominaisuudet näistä kaikista puolueista yhteen nippuun, niin sitten meillä olisi oikeasti aika lailla täydellinen valtio. Mutta sekin täytyy muistaa, että täydellistä valtiota tänne ei ikinä saada. Se on ihan niin kuin selvä asia. Aina on joku väliinputoja, aina on joku, mutta toisaalta lakikirjassahan muuten lukee, että mikä ei ole oikeus ja kohtuus, ei voi olla lakikaan, mutta sitä ei käytännössä muuten ole noudatettu. Mutta hei, mä rupean kattelemaan nyt tätä nauhaa, mä laitoin yllättäen nauhan pyöriin, melkein mä sain ton urakan täällä valmiiksi, mutta tää jatkuu sitten tää urakka seuraavassa paikassa. Tai ellei oikeasti ihan jotain ihmeitä ala tapahtumaan. Mutta toisaalta mulla on sukset niin paljon ristissä ton vuokranantajan naisen kanssa, että tuskin jään katselemaan tätä touhua täällä. Ja sitten mulla on toi sähkölaskuongelma. Mä olisin saanut sen ratkaistua kyllä, kun mä olisin saanut vuosi sitten saanut tehdä omat ratkaisuni, niin mä olisin saanut kyllä tämän sähköprobleemankin hoidettua, mutta se ei nyt valitettavasti onnistunut. Ja nyt sitten tosiaan, että tämä viimeisin niitti tähän, mä en enää edes jaksa alkaa tuon sossunkaan vääntämään, enkä Kelankaan vääntää tässä hommassa. Mä pääsen helpommalla, kun mä päästän vaan narusta irti. Keskitän voimavarat sellaisiin asioihin, mihinkä on mahdollisuuksia, niin nyt ne sähköt sitten lähtee. Ja mä mietin, että miten mä saan vaan nuo lääkkeet säilymään tuossa ja nämä muut kuviot, mutta eiköhän tässä jotenkin
terveydenhuolto vielä toimii, että pääsee sitä osastolle sitten, jos tarve vaatii. Mutta en mä tiedä, tällaista ihmisille tarjotaan täällä. Miettikää joku mummon mökki tuolla, mummeli, mikä on ikänsä painanut duunia, niin sille sanotaan, että teidän tulee maksaa lasku itse ja pölähtää joku 500 sähkölasku tuolta. Ja eläke on 1200. Niin sitten pitäisi vielä niinku ruokaakin ostaa ja pitäisi kaikkia kiinteistöveroja maksella ja tällaisia. Niin kyllähän tämä sellainen kuppausyhteiskunta ihan oikeasti on. Että kyllä tänne nyt ainakin jonkunnäköinen köyhänpuolustaja tarvitaan tuonne eduskuntaan. Saa nähdä nyt sitten pääseekö, riittääkö äänet. Viikon päästä se muuten nähdään. Et katsotaan nyt, toivotaan parasta, pelätään pahinta ja näin. Mutta toivottavasti muutoksen tuulet kuitenkin puhaltaa, vaikka en pääsiskään läpi. Siellä on Vapauden liitolla meinaan todella kovia ehdokkaita ja Suomen Kansa ensin puolueella on tosi kovia ehdokkaita. Sitten muuten sanoisin, kun nämä ihmiset toljottaa kaikki rikoksia, mitä on tapahtunut, niin mähän en sille listalle ole päässyt, kun en mä ole 25 vuoteen toljaillut tarpeeksi, niin ei päässyt tänne Ilta-Sanomien ja Helsingin Sanomien listalle. Mä en tiedä, onko se sitten hyvä vai huono, mutta nämä, mitä tuolla on näitä rikoksia, niin täällä on jotkut sakotkin on määritelty, tuolla ylinopeussakko on laitettu jollekin. No rattikin on vähän semmoinen, että sekin voi sattua hei vahingossa. Ei se ei ole mun mielestä mikään niin kuin sellainen ajattelutapa, että joku on vetänyt ratin. Mä sanon sen esimerkiksi näin, että joku on edellisenä iltana ottanut vähän holtittomasti alkoholia. Eikä ole välttämättä ollut kännissä, mutta on ottanut alkoholia ja sitten se on lähtenyt 90 aikaa ajelemaan ja se on tuntenut itsensä täysin selväksi ja välttämättä kanssalajitoveritkaan ei ole nähnyt, että kaveri olisi mitenkään niin kuin juopunut, niin sitten saattaa tulla tällainen puhallutus vastaan, ja sitten promille lukema onkin 0,51. Eli käytännössä, onko se nyt sitten 0,01 promillea liikaa? Että näitä tapauksiakin on olemassa, ja sitten mitä täällä on ollut näitä tällaisia sakkohimmeleitä, niin mun mielestä niihin ei, sillä vaan yritetään vaali vaikuttaa, mutta sitten tietysti jos on ihan isoja rikoksia, niin jos ne on sovitettu, niin mun mielestä silloin pitäisi antaa homman olla. Ei se pitäisi enää niin kuin vaikuttaa millään tavalla. Ja toinen näkökanta on muuten se, että silloin ihmisillä on ollut kokemusta tietyistä ikävistä asioista. Ja sitten toisaalta tällaiset, kun pääsisi päättämään asioista, että miten tällaiseen tilanteeseen ei enää ikinä ihmiset päätyisi, niin on siellä sekin toinen puoli. Eihän nämä välttämättä osaa ihan tietää näitä asioita. Ei se mun mielestä ole niin paha asia kuin mitä lehdistö antaa sen ymmärtää tai antaa niin kuin ihmisille ymmärtää. Et jos muuten hoitaa homma, sitä paitsi onhan meillä ministerinä tälläkin hetkellä Haavisto, mikä todettiin syyllistyneen lainvastaiseen tekoon, mutta ministerin syytekynnys ei ylittynyt. Ja ministerihän pitäisi olla vielä nuhteettomampi kuin kansanedustajan, että en mä oikein tiedä, minkä takia tuollaisia Hesaria kirjoittelee, mutta ne nyt kirjoittelee. Joo, mennään kuulkaas näillä mun toljailut on ollut 25 vuotta vanhoja, ei mulla ole edes rikosrekisteriä. Mutta jos mulla olisi ollut rikosrekisteri, niin mä olisin varmaan saanut ilmasta vaalimainosta Helsingin Sanomista. Nyt en saanut sitäkään. Ja mitenkä tämä meidän Etelä-Suomen Sanomat täällä paikallinen lehti, niin eihän ne kirjoittanut tuosta nuorten vaalien tuloksesta yhtään sanaa. Siellä ei mainittu missään. Se on kokoomuslehti, että siellähän ei tällaisia uutisia tietenkään kerrota, että täällä on niin kuin musta lammas saanut nuorisovaaleissa isot äänimäärät. Ja kiitos vielä nuorille siitä. Ja kiitos kaikille tuleville äänestäjille ja kiitos kaikille ennakkoon äänestäjille, ketkä ovat minua äänestäneet. Olen varmasti lupaan olla luottamuksenne arvoinen. Mutta jatketaan, koitetaan parantaa Suomea ja mennään tällä.
hillotolppa ei kiinnosta meikäläistä, kun joku heitti tähän tällaisen vanhan pulahtaneen jutun. Tai kai se joidenkin mielestä paikkansa pitää ja joidenkin kohdalla, mutta kyllä tässä on nyt ihan elämän laadun muuttaminen Suomen maassa niin kuin kyseessä, että sitä tässä nyt oikeasti ajetaan. Ja mä en tiedä sitten hillotolpasta, mutta jos tässä on, no huomenta Riikka. Riikkahan mua kosi tänne puolitoista kaksi vuotta sitten ja mä mietin puolitoista vuotta, että lähdenkö mä yrittämään Suomen suunnan muuttamista. Ja sitten mulla naksahti päässä, kun Kelasta tuli kaikennäköisiä ihmeellisiä papereita ja sellaisia päivänselkeitä asioita, mitkä on niin kuin lainvastaisesti päätetty, niin mä ajattelin, että kyllä tässä nyt täytyy yrittää. Jees, tällaista se on. Muistakaa äänestää Suomen kansa ensin ihmisiä, jos ei niitä ole tarjolla, niin onnistunut kosinta. Joo, katsotaan 2.4. miten onnistunut kosinta oli. Ollaanko me saatu pulla kasvamaan uunissa kuinka hyvin. Joo, en tiedä oliko epäasiallinen vitsi vai ei, mutta sanoinpa nyt kumminkin. Mutta joo, tosissaan niin vielä on ennakkoäänestysaikaa, että voi käydä äänestämässä. Ja Vapauden liittoakaan ei kannata muuten unohtaa. Siellä on oikeasti loistavia ehdokkaita. Ja nimenomaan sellaisia ehdokkaita, että Suomen suunta saadaan muuttumaan. Se on niin kuin vissi. Ja niitä tarvittaisiin nyt eduskuntaan ja rutkasti. Mitä enemmän, niin sen parempi. Eli kun sinne saataisiin edes, kun saisi edes 10-15 tällaista, miksi mä kutsusin itseäni, toisin ajattelija. Jos nyt sitten lähdetään kokoomuspolitiikkaa tai demaripolitiikkaa tai keskustapolitiikkaa vertaamaan, niin kyllä mä aikalainen toisin ajattelija olen. Mutta mä olen teille ihmiset 15 vuotta kertonut, just tämä on just tätä, mikä pitää saada kuriin. Kela käski työttömyys aikana minunkin nostamaan opintolainaa, vaikken opiskele ennen kuin sain työttömyystukea. Just mä tarkoitan, että kyllä niin kuin täytyy ehdottomasti saada jonkunnäköistä muutosta tuolle Kelallekin ja erityisesti tälle etuuskäsittelijän vahvistajalle Monika Jaloselle pitää saada terveiset vietyä ihan sieltä puhepöntöstä, että nyt näihin juttuihin pitää saada muutosta. Nimittäin kun Kela tekee päätöksiä lainvastaisesti, siellä on ihan lainvastaisia päätöksiä. Ja monessa muussakin valtioinstanssissa on lainvastaisia päätöksiä, että ne tulkitsee miten sattuu ja mun mielestä nämä tällaiset tulkitsijat pitäisi saada siitä vastuuseen, että jos ne tulkitsee väärin, niin niiden pitäisi saada joku sanktio siitä. Nythän ne voi huiskia siellä vasemmalla kädellä, mitä niiden huvittaa tehdä, että se ei ole välttämättä oikein. Katsotaan, miten tässä tulee ja siitä holhousyhteiskunnasta pitäisi päästä oikeasti aika lailla eroon. Suomessa on holhottu, mutta tämä on mennyt nyt ihan tiettyihin omiin sfääreihin tämä homma. Et kyllähän jonkunlainen kontrolli pitää olla olemassa, mutta missä se on se raja, niin me ollaan ylitetty se rajapyykki jo pitkän aikaa sitten. Mutta joo, jatketaan saamutoimia ja mietitään, miten tässä jatkossa mennään. Toivottavasti mennään eduskunnasta käsiin ja hoidetaan sitten niitä asioita ja saadaan sitten hommia eteenpäin. Sekin olisi paljon, että pääsisi oppositioon kertomaan havainnollisesti puhujapöntöstä näille ministereille, että missä tämä maailma menee. Sekin olisi tärkeää. Koska jos sä pystyt osoittamaan asian, että minkälaiseen suohon nämä on menossa, ja niitä pääsee grillaamaan, niin siinä voi olla semmoinen mahdollisuus, että jonkunnäköinen terve järjenää, niin sitten kansanedustajissa löytyy, että rivit alkaa rakoilemaan. Se olisi myös sellainen toivottava asia tässä kohtaa, niin kuin tuon EUn suhteen, ja NATO nyt tuli ilmeisestikin tänne, sille ei oikeasti kauheasti voida mitään, mutta voidaan ainakin sanoa, että ei ydinaseita tänne, ja voidaan laittaa kapuloita rattaisiin. Se on sitten tietysti mun mielestä olisi kansan äänestyksellä pitänyt ratkoa toi asia. Niin ja sitten SKEhan ajaa myöskin näitä tällaisia kansanvalta-asioita, eli mahdollisimman paljon kansan äänestyksiä, eli kansan
kansan ajattelemat asiat täytyy olla niin kuin lähellä sydäntä, myöskin siellä kokoomuksessa ja keskustassa ja SDP:ssä. Mutta mennään näillä ja jatketaan taas. Kiitoksia mukavasta aamukahvihetkisestä teidän kanssanne. Ja just tota, Arturi, mä oon just tuossa tota mieltä, että niin tällä hetkellä sanotaan, että NATO ei tuo ydinaseita Suomeen. Tuota, Sauli Niinistöhän sanoi, että NATO on niin iso asia, että siitä pitää ehdottomasti järjestää kansanäänestys. Sauli Niinistö sanoi muuten myöskin ennen EU:ta niin tuota, että euro on meille kaikille hyväksi, ja Jutta Urpilainen huusi, että euro on meille kaikille hyväksi, että asuntolainojen korot on alhaalla ja kaikki menee vimpan päälle hienosti. Mutta meillä on EU-jäsenyyden aikana tullut kaikista eniten muuten sitten valtionvelkaa. Mä en tiedä. Katsotaas muuten. Katsotaas nyt tässä viimeisillä metreillä vielä pari juttua. Pari juttua. Missähän meillä voisi olla? Mitäs toi Urpilainen on luvannut vuonna 2011? Taisi Jutta Urpilainen luvata lopettaa valtion velkaantumisen vuonna 2015. SDP lupaa lopettaa valtion velkaantumisen vuonna 2015. SDP sitoutuu siihen, että valtion velkaantuminen lopetetaan ensi vaalikauden aikana. Puheenjohtaja Jutta Urpilainen on luvannut, että Suomen valtio ei ota enää uutta lainaa, jos sosiaalidemokraatit pääsevät hallitukseen. Bingo. Hei, tollasta on ollut uutisissa jossain kohtaa. Näinhän se meni. Ei ole 2015 vuoden jälkeen otettu yhtään velkaa. Ei jään. Urpilainen taas vähän valehella. Siis tää taisi olla taas näitä juttuja, että vaalit lähesty. Mistäköhän mä nyt oikeasti... Mun pitäisi löytää pari juttua, mutta mä en tiedä, mistä se löytyy. Hei, nyt me pistetään liikenteeseen Suomen virallinen ja ainoa Pasi Radio. Pasi Radio on saapunut tänne Lahteen, missä on valtiovarainministeri Jutta Urpilainen. Olisin kysynyt teiltä, valtiovarainministeri, että meille reilu 10 vuotta sitten puhuttiin, että euro antaa Suomelle paljon puhtia talouteen sun muuhun. Nyt euro on kriisissä. Miten tätä asiaa lähdetään hoitaa eteenpäin? Euro on ollut hyväksi suomalaisille yrityksille ja tavallisille kansalaisille. Mä huomaan se itse siitä, että asuntolainojen korot on poikkeuksellisen matalat, jos esimerkiksi muistetaan vaikka mitä korkotaso oli 90-luvulla. Mutta tällä hetkellä Eurooppa on kriisissä kahdesta syystä. Toinen johtuu tästä yleisestä ahneuden aikakaudesta ja rahoitusmarkkinoiden suuresta vallasta. Eli tämä koko rahoitusjärjestelmä kaipaisi remonttia. Ja toinen syy on se, että osa valtioista ei ole noudattanut yhteisiä pelisääntöjä, eli eläneet liikaa velaksi, ylivelkaantuneet. Ja näitä molempia sekä rahoitusmarkkinoiden uudistamista, että sitten myöskin tämän velkaantumisen kierteen katkaisemista, niin sitä nyt tarvitaan Euroopassa. Ja taas maanantaina lennän Brysseliin kokoukseen, jossa yritetään löytää lääkkeitä näihin molempiin ongelmiin. Toivottavasti lääkkeet löytyy. Varmasti on vaikea tehdä ratkaisuja, missä kuitenkin kansalaisilta otetaan veroa lisää näin poispäin. Mutta toivotaan, että lopputulos on sitten joskus hyvä. Meillä oli uutinen reilu vuosi sitten, että amerikkalainen konsulttivirma on palkattu Suomen hallituksen avustajaksi. Vieläks tämä tällainen on olemassa? Ei ole ainakaan tämän hallituksen, taisi olla sen oikeistolaisen hallituksen konsulttina, että
Kyllä meillä on ylipäänsä ministeriössä hyvä tasoinen virkakunta, eli virkamiehet, jotka tekee ansiokasta työtä. Ja tätä virkamieskuntaa me nyt käytetään kun valmistaudutaan aika vaikeisiinkin aikoihin. Me otetaan tänä vuonna 7000 miljoonaa euroa uutta velkaa valtiolle. Ja edellinen oikeistohallitus jätti meille aika ikävän perinnön, noin 8000 miljoonaa euron alijäämän valtion talouteen. Eli kyllä tämä velkaantuminen pitää pystyä pysäyttämään pidemmällä aikavälillä, koska emme voida ajatella, että meidän lapset ja lastenlapset maksaa kaiken tämän meidän lystin. Ja sen takia joudutaan myöskin veroja korottamaan ja menoja leikkaamaan tai menosäästöjä tekemään, mutta olennaista on se, että ne tehdään mahdollisimman oikeudenmukaisesti. Eli ne, jotka on yhteiskunnassa vahvoja, varakkaita ja rikkaita, niin ottavat myöskin suuremman osan tästä laman laskusta maksettavakseen. Ja taas ne, jotka on yhteiskunnan heikompiosaisia, niin heidän asemansa pitää vaikeista talousajoista huolimatta pyrkiä parantamaan, niin kuin esimerkiksi nyt hallituksen budjettiesitys sisälsi 120 euron parannuksen perusturvaan, alimpaa työttömyyspäivärahaa työmarkkinatukeen. Se on merkittävä juttu, erityisesti kun ollaan tämmöisen vaikean taloudellisen aikakauden keskellä. Toivotaan, että lopussa kiitos seisoo. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Pasi Radio. Sitten toinen huomio tuossa noissa tällaisissa, kun ne kehuu näillä korotuksillaan, niin kun tulee joku etuisuus jonnekin köyhille, niin sen jälkeen joku toinen etuisuus tippuu pois. Ja tuossa muuten torilla tehdessäni vaalityötä, tämä mitenkään mä en naura sitä asiaa, mutta mä huvittaa vaan nämä poliitikkojen puheet, niin eläkeläisillehän tuli nyt jonkunnäköinen korotus sitten näihin eläkkeisiin, siis nyt työeläkkeistä puheet näistä Kevan ja näistä hommeleista ja Ilmarisen eläkkeestä, niin tuli joku korotus, niin joku eläkeläinen oli saanut korotusta silleen, että se oli ollut ihan, olisiko se ollut jopa satasia, niin sitten siinä kävikin silleen, että se nousi sitten seuraavaan progressiiviseen verotustasoon, ja sille jäi vähemmän käteen rahaa. Tällaisia juttuja täällä Suomen maassa. Eli kyllä toikin niin kuin mun mielestä ihan vääryyttähän toi on. Mutta toivottavasti joskus. Sitten se on varmaan ensimmäinen, kuka tässä nyt kyselee näistä tukihommeleista. Kokoomushan on ajanut sinne Kreikkaan ja pitkin tukiaisia. Ja äsken saas mä korjata. Niin. Kreikkaan ei ole annettu yhtään tukiaista, vaan Kreikkaan on annettu laina. Sen kokonaisarvo on noin miljardin verran ja siitä on tullut korkotuottoja noin 200 miljoonaa toistaiseksi. Eli 200 ollaan voitolla. Valehteleeks noi lehdet sitten? Justhan sanottiin, että tuli tää sopimus julki ja todettiin, että sehän on niinku ihan ilmasta hukkaan heitetty raha. Sehän on eri asia, se on vakuussopimus. Että se on niinku ihan erilainen luonteeltaan, mutta jos me katsotaan sitä kokonaistilannetta tällä hetkellä, niin yleensä on tapana maksaa lainat takaisin. Me ollaan annettu Kreikalle vähän yli miljardin velan lainaa. Se on ainoa maa, jolle me ollaan annettu lainaa. Muulle ollaan annettu takuita. Ja siitä on tullut korkotuottoa se noin 200 miljoonaa euroa ja lisää tulossa. Mutta nämä on tietysti siinä mielessä ikäviä juttuja, että on vaikea ruveta rehvastelemaan tai paukuttelemaan henkseleitä sillä, että ollaan jonkun toisen epätoivolla vedetty korkovoittoa. EU:hun lähdettiin kovin lupauksin. Mä muistan ainakin, kun luvattiin, että kananmunat halpenee, kaikki halpenee. Miksi me pidetään väkisin euroa pystyssä? Eikö meidän kannattaisi nyt jo puhaltaa pelipoikki ja todeta, että eikö tässä olisi halvempi siirtyä omiin valtiollisiin juttuihin? Pienemmässä saavissa kannettu vesi pysyy varmasti paremmin kuin vuotavassa saavissa, mutta niin kuin maalikkona ajattelin, että mikä toi on jutun juoni? Ollaanko me menossa oikeasti liittovaltiosuuntaan? No, kolme huomiota. Ensimmäinen on se, että Suomen bruttokansantuote suhteutettuna väestöön niin on kasvanut noin 50% siitä, kun meistä tuli EU-jäseniä. Suomi oli noin top 30 maa siinä vaiheessa, kun meistä tuli, ja tällä hetkellä me ollaan noin top 3 maa kaikilla maailman mittareilla mitattuna. Koulutus, kilpailukyky, onnellisuus, vähiten korruptoitunut, vähiten epäonnistunut, onnellisimmat äidit, lapset ja niin edespäin. Eli mä uskallan väittää, että meille menee erittäin paljon paremmin nyt kuin mitä meni ennen kuin meistä tuli EU-jäseniä. Onko sitten EU-jäseniä ansiota vai ei, se on eri argumentti, mutta tällä hetkellä menee huomattavasti paremmin. Toinen huomio, euro on
Suomen historian ylivoimaisesti vakain valuutta. Ylivoimaisesti vakain valuutta. Ihmismielen muisti on aika lyhyt. Muistatko, millaista oli devalvaatio, revalvaatio, kultakantaan kiinnittyminen, nollien poistaminen seteleistä? Se oli, toi epävarmuutta kaikille. Ja muistatko, millainen inflaatio meillä on? EU:ssa tällaista ei ole ollut. Onko euro ollut kaiken tämän tai? Enpä nyt tiedä. En välttämättä, mutta ei se ainakaan huono ollut. Eli tässä on hirveä määrä ilmaa tässä argumentoinnissa, joka tulee näiltä niin sanotulta EU-vastustajilta, jotka aina puhuu muuten EU:sta kolmannessa persoonassa, ikään kuin me ei oltaisi sillä päättämässä. Suomen vaikutusvalta on suurempi kuin mitä se on koskaan aikaisemmin ollut Euroopassa tai maailmassa. Viimeinen ja kolmas huomio, onko EU tulossa liittovaltio, mitä kysyit. Mä uskon, että EU tulee aina olemaan enemmän kuin kansainvälinen järjestö ja vähemmän kuin valtio. Kiitos oikein paljon. Joo, se oli sellaista. Mä en itse ainakaan mikään, mä nyt en menisi sanomaan, että mä oon jotenkin Venäjä-myönteinen. Kyllä mä kannatan omaa valtiota täällä ja omaa itsenäisyyttä, mutta en mä kannata sotaakaan, koska tämä toiminta tulee sellaiseen ennemmin tai myöhemmin ajamaan. Venäjä roudaa tällä hetkellä muuten ydinaseita tuonne Valko-Venäjälle. Se on aivan varmaa, että tämä tapahtumaketju juontaa juurensa siihen, että NATO roudaa tänne niitä samoja ydinaseita. Ja ennemmin tai myöhemmin ne on myös täällä Suomen maaperällä ne pommit. Tämä ei mun mielestä hirveän hyvältä näytä. Hyvältä näytä tämä suuntaus, että jos me pysyttäisiin puolueettomana, niin tuskinpa täällä mitään tapahtuu. Ja mun mielestä puolustusmäärärahoja, niitä pitäisi pistää huomattavasti korkeammalle ja pidetään oma tontti kunnossa. Ja mitä tulee sitten näihin juttuihin, että rahaa pumpataan ulkomaille, niin kyllä nyt tällaisessa maailmantilanteessa niin täytyisi kyllä oma tontti pitää kunnossa. Omat ongelmat pitäisi hoitaa ensin, eikä tuoda niitä ongelmia tuolta pitkin Afrikkaa ja muita mantereita, niin tuodaan niitä ongelmia tänne. Kyllä tämä niin kuin kokonaisvaltaisesti on nykypolitiikka sitä, että kyllä täällä kaikkea muuta ajatellaan kuin omia kansalaisia. Ikävä kyllä. Avatkaa ihmiset ne silmänne ja katselkaa vähän tarkemmin. Ottakaa ne NATO-silmälasit pois päästä ja alkakaa funtsimaan tätä tilannetta, missä me ollaan. EU määrää meille oikeasti niin kuin talojen lämpöeristämisarvot ja monilla asioilla on aina puolensa, mutta tollainen, että tällaisessa taloustilanteessa tekemällä tehdään 5 miljardin kustannukset, niin tämähän on ihan tulonsiirto sitten taas näille muille putiikeille. Ja jopa saattaa ollakin tarkoitus, että täällä ajetaan konkurssia sun muuta. Että kun Suomeen on kuitenkin ihan selvästi, senhän näkee, että täällä johdetaan tätä maata ihan muualta, niin se ulkomaalaisjohtavuus pitää lyödä poikki. Meidän oikeasti pitää päättää itse omista asioistamme. Siinä me varmaan ollaan kaikki samaa mieltä. Meidän itse pitää päättää omista asioista. No, tämäpä meni taas politiikaksi. Muuten tarkemmin kun ajattelee näitä mun videoita, vaikka mä oon ehdolla ollut, vaikka mä oon ollut mihinkään puolueeseen liittyneenä, niin sehän on pitkälti ollut muuten politiikkaa, mitä mä oon teille puhunut. Et silloin joskus 10-15 vuotta sitten, joka perjantai, kun mä vetäsin sen sisuviinapullon tuohon pöytään ja studion tulille ja
aloin teidän kanssa juttelemaan mukavia, niin mähän puhuin oikeasti ihmiset politiikkaa. Mähän haukuin Kataisen hallituksen pystyyn, mä arvostelin polttoaineverotusta, mä arvostelin maahanmuuttopolitiikkaa, mä arvostelin sitä, miten köyhiä kohdellaan. Silloin oli jo orastava vanhusten ongelma, hoito-ongelma. Että politiikkaahan mä oon teille ihmiset 15 vuotta käytännössä puhunut. Te ette ole vaan huomannut, että mä puhun politiikkaa, kun mä puhun sellaisista arkisista asioista kuin maitopurkin hinnasta. Se on muuten politiikkaa sekin. Jos me puhutaan niin kuin tieliikenteestä tai näin, niin politiikkaa se on muuten sitten sekin. Ne päätetään enemmän tai vähemmän poliittisissa pöydissä nämä kyseiset toimintamallit. Se on politiikkaa. Eli käytännössä kun te olette 15 vuotta kuunnellut, 15 vuoden ajan mä väittäisin, että aika moni on kuunnellut sitä Pasiradiota. Osa oli tietysti jonneja silloin, mutta nyt ne jonnet on oikeasti kasvanut isoiksi. Ja nyt te huomaatte ja teillä on järki lisääntynyt päässä, niin te olette huomannut, että politiikkaahan tämä herra Viheraho puhuu joskin sisuviinan voimalla. Ja välillä vähän soitettiin keveämpää musiikkia ja välillä vähän kuunneltiin, kun ihmiset on tuolla rilluttelemassa ja rällyttämässä ja näin poispäin. Niin mutta joka tapauksessa politiikkaa. Teille on 15 vuotta puhunut. Kiitos Riikka, kun poikkesit ja mukavaa päivänjatkoa. Harrasta pyhää päivänjatkoa Riikalle ja kaikille muillekin tietysti sinne. Viikon päästä hei vaalit sitten 2.4. Ja niin se on jo huhtikuu sitten odottaa tuossa ja näin poispäin, niin mennään näillä. Mulla olisi, kiitoksia luottamuksesta, mulla olisi muuten oikeasti, niin mulla olisi noita poliitikkoja haastattuja aika paljon. Arvon arvosusi, ei politiikka kaipaa viinaa, mutta kun olen Pasiradiota tuossa tehnyt, niin meillä oli perjantai-iltaisin sellainen ohjelma. Selkeästi sä et varmaan tiedä, mistä on kysymys. Eli perjantaisin oli tämmöinen internet-kippola, missä vetästiin alkomahoolia vähän reippaamman päälle. Nythän mä en ole moneen vuoteen kyllä alkua juurikaan nappailut tässä, mutta se oli sitä aikaa joskus aikoinaan, ja silloinhan se oli niin kuin semmoinen kapakka kuppila ja mistähän mä löytäisin sen virtuaalinen baari, mikä toimi internetradiona. Ja niinhän se on, politiikkaa puhutaan siellä Esson baarin kulmalla, on aina puhuttu ja todennäköisesti tullaan puhumaan jatkossakin. Et se oli semmoinen aikajakso oli siihen aikaan ja sellaista. Mä just yritän etsiä. Tässä muuten samalla kun yrittää puhua ja samalla kun yrittää etsiä, niin se on aika vaativa juttu. Pitäisi varmaan ruveta harjoittelemaan. Missähän meillä on... Me ei löydetä nyt sellaista jännää. On täällä jossain. Vanhat... Voiko meillä olla täällä jossain? Ei meillä ole. Jonne Nikula tässä, moi. Minäkin kuuntelen Pasiradiota. Toikin oli kiva pätkä. Mutta toi ei nyt ollut sitä, mitä mä etsin. Tässä on Koivusenari Amora-lyhtyeestä. Hei, ikinä en ole Pasiradioa kuunnellut, mutta nyt kun mä tiedän, että sellainen on olemassa, niin taidapa kuunnella. Kuuntele säkin. Hei, tässä on kahvia setä. Minä kuuntelen joka viikonloppu Pasiradiota. Kuuntele sinäkin ja nauti hyvistä juomista. Tässä on Krike, terve. Minäkin kuuntelen aina Pasiradiota.
Tässä on Krike, terve. Minäkin kuuntelen aina Pasiradiota. Jonsu Indikas tässä, moikka. Muista kuunnella Pasiradiota. Pena moi. Mäkin kuuntelen muuten Pasiradioa perjantaisin. Seija tässä, moi. Mäkin kuuntelen Pasiradiota köyhdiässä. Se oli sellainen... Pasi, äänesi on karu. Laita kaulasi ympärille naru. Se oli Ile Vainio tää. Pasi, ota käteesi lasi ja käy, älä koskaan elää täällä näy. Toivoa aikuinen nainen, olet meille, Pasi painajainen. Mites Salovaara? Pasi Radio. Voi mahdoton paikka sentää. Hei, nyt on liikenteessä juuri tässä ja nyt Suomen ainoa ja virallinen Pasi Radio. Voi mahdoton paikka sentää. Morjesta! Tässä on Petri! Kuunnelkaa! Ja mäkin kuuntelen aina Pasi Radio. Se oli herra Petri Nykordi. Joo, mä en nyt sitä pätkää löytänyt, mitä mä olin etsimässä, mutta paljon näköjään. Hei, tässä on kahvia setä. Minä kuuntelen. Ei se ollut toi. Se ei nyt ollut sitten toi. Joo, onhan tullut tuossa jokunen vuosi Pasiradioakin tehtyä ja on meillä se tuossa tallessa aika monta juttua, mutta just sitä juttua, minkä mä nyt tässä yritin etsiä, niin enpä löytänyt. Muistakaa kipittää äänestämään. Joka tapauksessa joka puolella Suomea kannattaa muuten nyt mennä äänestämään vaihtoehtoisia ehdokkaita, koska muuten tämä Suomen suunta ei muutu. Nyt on oikeasti Suomessa kohtalon vaalit ja tilanne on semmoinen, että jos nyt ei saada suuntaa muutettua, niin voidaan sanoa goodbye tälle Suomen maalle. Aika käytännössä monellakin tasolla. Mun englannin kielen taito on tosi huono, että en pärjää puhumalla englannilla, mutta onneksi noita tulkkeja sitten on tuossa tarjolla. Että jos tulee semmoinen tilanne, että pitää ajatuksia vaihdella. Ja tohon mä muuten sitten perustan sen näkemykseni, että kannattaisi opiskella ihmiset sitten siellä koulussa, jos vaan suinkin pää riittää, että jaksatte itsenne motivoida, niin se motivaatio kannattaa löytää ihan sen takia, että pärjäisi paremmin elämässä. Hei, tästä mennään eteenpäin. Tässä mennään eteenpäin. Kansa maksaa tulkit. No siellä on kuule vakiotulkkeja olemassa, että se on varmaan kuukausipalkkalainen, että se maksaa saman tulkkaa tai ei. Mukavaa sunnuntaipäivän jatkoa. 120 katsojaa. Onko tämä Enne Uni? 120 on mun vaalinumero ja sitä rataa. Hyvää sunnuntaipäivän jatkoa. Hei hei.